Oikein hyvää päivää kaikille täällä. Keksijä Keränen ja linjan toisessa päässä kukas muukaan kuin aktiivipoika. Aktiivipoika. Tatu itse. Ja meillä on nauhoitus käynnissä. Kyllä, Kone on kertonut näin. nyt se pyörii. Nyt se pyörii. Ja hei, haluttaisiin kertoa teille yksi mielenkiintoinen juttu, että vuonna 2008 Tatun kanssa päätettiin kirjoittaa kirja. Oltiin matkalla lentokoneella Omanista Sol Global Forumista, eli oppivien organisaatioiden maailmankonferenssissa oltiin lanseerattu meidän yhteinen konsulttibisnes, valmennusbisnes, mankibisnes, ja paluumatkalla innostuttiin siitä niin paljon, että päätettiin kirjoittaa kirja. Ja lupaukset on pidettävä, se on ollut meillä aina kyllä. Ja on edelleen, missä mitä luvataan, niin ylitoimitetaan aina. Ehkä muutaman kerran epäonnistuttu, mutta silloin on pyydetty asiakkaalta anteeksi. Mutta en tiedä, mistä me silloin innostuttiin. Sen mä muistan ainakin, että kyllä tämä meidän tarinaan tai toi kinitoniikki taitaa kuulua, niin muistelen, että silloin lentokoneessa otettiin 2 kinitoniikkia, jolloin ihminen on kuulemma luovimmillaan baateorian mukaan. Niin 2 alkoholiannoksen flowssa silloin päätettiin kirjoittaa kirja, ja nyt tämä on käynyt sattumalta sillä lailla, että me ollaankin Keräsen kanssa ylempää AMK-tutkintoa tuolla Savonian huikeissa pyörteissä suorittamassa. Siis Ville on aloittanut vähän aikaisemmin, ja minä aloitin nyt, ja huomattiin, että mehän voitaisiin tässä nyt yhdistää voimat ja kirjoittaa se kirja. Ja ehkä mitä me siinä kirjassa voitaisiin tutkia, no tietysti tämä kulunutta 15 vuotta, johon meidän mielestä liittyy monta hassua tarinaa ja monta kipeätäkin kohtaa, mutta sitähän tämä elämä on ja sitähän ne tarinat on. Mutta minkäs äärelle me ehkä sinne, Ville, niin asettauduttaisiin, jos minä ja Huuko kirjoitettiin silloin aikanaan opparina 2009 mankibisneksen liiketoimintasuunnitelman, niin mitäs me nyt tarkasteltaisiin? No, nyt on vähän tämmöinen retrospektiivi-tyyppinen teos tulossa, eli pohditaan sitä, mitä tässä 15 vuodessa on syntynyt mankibisneksen historian aikana. Ja käytännössähän mitä tässä on syntynyt on semmoinen omanlaisessa eräänlainen yhteiskehittämisen prosessi, missä erinäisiä työkaluja hyödyntäen pystytään sitä organisaatiota kehittämään, missä nyt ollaankin toimimassa. Eli tämmöinen yhteistuotantoprosessi, nykytila-analyysi, ongelmanmäärittelyä, kokeiluja, reflektiota. Vähän niin kuin itse tosiaan muotoilu YAMK-opiskelija ja Tatu on business YAMK-opiskelija, niin vähän näiden välimaastossa tämä meidän opinnäytetyö seikkailee. Ja siihen liittyen tämä kirja ja mahdollisesti korttipakka tulee sellainen työkalu kanssa ja tämmöinen fasilitoijan opas lienee se kirjan yksi formaattimahdollisuus. Katsotaan, mitä sitten syntyy. Hyvähän siitä syntyy. Ja todellakin ainahan me ollaan oltu välimaastoissa. Siis sehän kuuluu mankibisnekseen, että se ei rajaudu mihinkään kategoriaan. Rajatonta muotoilua. Sekin laineri taitaa olla eräältä ruotsalaiselta muotoilijalta, joka sanoi Islannissa 2009. Peter sanoi, että borderless designer. Ennen mä olin niin kuin border guard, niin nyt mä oonkin borderless designer. Ei mitään rajaa, mutta siis 3 pointtia. Alexander Stuppihan sanoi aina 3 pointtia. Miksi sä katsot tätä videoa tässä, niin siis hei, Monkey Business is still alive. Se oli 1 pointti, elossa ollaan ja opitaan. 2 pointti. Kirja tulee. Ei vielä tiedetä formaatista eikä muista, ja todennäköisesti se tällä hetkellä sitoutuisi tuohon meidän DNA-asiakkuuden ympärille, jossa tänäkin vuonna todennäköisesti Keräsen kanssa sparraillaan tiimejä, ihmisiä, oppimista, tiimioppimista. Ja 3 pointti, 15 vuotta, too long 15 years, eihän sitä muista itse kuin pienen osasen, niin jos haluat niin kirjajulkkareihin, se on syksyllä 23 meidän julkkarit, siis bileet, legendaariset bileet, niin jos haluat kutsun sinne, niin pitäisi puskea meille kommenttia tai viestiä näistä vuosista, että siis mikä tarina tai mikä juttu sun mielestä siinä kirjassa pitäisi olla, tai sitten, että mitä sä muistat niin mankibisneksistä, ensikohtaamisia tai hyötyjä, ihmetyksiä, mitä tahansa siihen liittyvää. Oliko siinä, Ville, 3 pointtia? Kyllä, eli kirja tulossa, still alive, ja jos ja kun jotain hauskoja muistoja tarinoita meidän yhteiseen historiaan liittyy, niin laittakaa kommenttia tai olkaa yhteydessä, niin kutsu sitten napsahtaa julkkarigaalaan, joka ensi syksynä pidetään sitten. Kyllä, joten pysykää kanavalla, koska nyt on tarkoitus tulla videoita vähän useammin kuin seuraavan 4 vuoden päästä. No joo, ja just meidän sanoa, että videoitse tätä matkaa kyllä dokumentoidaan, sitä kautta päästä mukaan. Kaikkea hyvää, palataan. Moi moi. Valoa päin. Moi moi.